Tästä tullaan takaisin. Niin, just. Ei päässyt muualta sitten tästä näin. Tästä mennään Norjan puolta vielä, tässä on Suomen ja Ruotsin raja. 99 nelosta alas.
Varankin vuori, eikö? Joo, niin siinä on. Se olisi tuolta Puulmarkin kautta päässyt myöskin tolle puolelle jokeen ja ajamaan sitä kotimaan puolta Utsjoelle, mutta se on niin huonossa kunnossa se tie. Kevääseen asti. Ihmisjärven kantavassa